Ja hyvää päivää! Se on taas tien päällä ja tittelistä te nyt, tai videon otsikosta nyt tiedättekin, että mihinkä ollaan menossa. Ja tästä 200 metriä niin käännytään. Ja enää on jäljellä 20 kilometriä suurin piirtein. Sin! Jämijärvi! 12 kilometriä. Ja sitä kylältähän on vielä. Mitä mä heittäisin? Onko sitä 8 kilometriä vielä sinne Jämi-areenalle, missä on Kankaanpää Custom Show. Sinne mennään. Olipas tää häjyskunnus. En muista, oliko viime vuonna yhtä häjyä. Joo. Mut ei kai siin. Ajellaan Jämille ja kuvaillaan vähän rekkoja. Se olisi tämän kesän ensimmäiset oikeat rekkafestivaalit. Tai mikä vestarit on, mutta miittinki ja souja. Rakkaalla lapsella on monta nimiä, niin sanotusti. Onhan tuo riftingin kuvaaminen kivaa. Savua tuloa ja rajoittimen paukkuu, mutta kerran rahtari, aina rahtari. Mutta tossakin oli vähän mietteitä vielä aamulla, että jaksanko mä edes lähtiä. Olin siellä Idea Parkin, mikä se oli, Truck and Drift Zone. Jotenkin tänä vuonna ei ollut samanlaista fiilistä kuin viime vuonna. Viime vuonna tuli heti sellainen, että tätä mä oon kaivannut koko pitkän talven. Ja tänä vuonna sitä ei tullut. Niin nyt oli tänään vielä kotona mielessä, että jaksaako edes lähtiä, mutta mennään nyt katsomahan. Alappitorve paukkuu, Alappitorve puhaltaa ja V-kasit hörsköttää ja musiikki soi. Mikä ristus olisi sen parempaa? Kertokaa mulle. Mä väitän, että edes riftingi ei oo niin hieno. Vaikka sekin on hieno. Mutta katsotaan.
No joo, se oli sellainen pätkä se. Mä en nyt tiedä. Vai onko mä 300 kilsaa turhaa? Tai siis en mä vielä oo ajanut, mutta nyt ollaan siinä kohdassa, mistä tämä video alkoi. Eli kotiapäin ollaan menossa. Olihan siellä taas. Oli rekkoja ja oli väkiä ja komia päivä sattu. Alkoi olla vähän lämpöinen jo pitkillä housuilla. Shortsia oli salannut kaivaamahan. Mutta niin, joo. Ajellaan varmaan Jalasjärvelle pizzalle ja sit jos kävis kaverin työnä pyörähtämässä. Oli ainakin tuossa päivällä, kun ajoin ohitte, niin hallin ovet auki, niin saatan käydä pyörähtää siinä. Ja sillä on muuten, nyt puhutaan sellaisesta ihmisestä, kenekä mä oon tuntenut kohta 20 vuotta. Ristus siitä on kauan aikaa. Me ollaan vanhoja, vaikka me ollaan kuin vähän 30 päällä. Ne. Tuon on ammattikouluaikoina kaverihin tutustunut ja enemmän ja vähemmän pidetty sen jälkeen yhteyttä. Tuos itellä tuli vähän perhettä ja muuten tuonne Ylistaroon ja näin poispäin, mutta niin. Ei on hirviästi tullut, tai samahan malliin ei ole tullut pidettyä yhteyttä, vaikka nyt on Messengerin ryhmät sun muut ja näin, että niin, mitähän vittua mä tästäkin jaarittelen. En tiedä. Elämä tapahtuu ja mutta niin kuin ollaan monesti sen kanssa tuumattu, jotta kaverit tuloo ja menää, mutta ystävä pysyy. Vaikkei pidettäisikään niin paljon yhteyttä. Saatana, kun mennään tunteen pintaan. Perkele. Mut ei kai siinä. Palataan takaisin tuohon rekkapuolehen, niin en tiedä vittu, mikä mua vaivaa. Vai onko tää vaan niinku, nuo autot nyt on nähty. Tai rekat. Niitä samoja rekkoja. En mä tiedä. Joku siinä vaan puuttuu. Pitääkö mun vaan keskittyä tuohon riftingin kuvaamiseen jatkossa? Niin. Tästä olisi vähän pomolle enemmän vinkata, että tehtäis tuo 16 litraanen vanha herra tuosta nuon näyttelykuntoon ja ennen kuin se pistetään kiertohon. Oon mä nyt koittanut vähän puhua, että revitähän vanhat ränsistyneet teipit pois ja kiillootetaan se vehejä ja uutta teippiä päälle. Siinä olisi niinku kova homma. Iso työ, mutta siinä olisi sellainen pikkupointti itselläkin, että siinä olisi itsellä mainostilaa, kun mä oon sen kaapin jo teipannut. Niin. Kaappi on teipattu. Niin nyt kun sais teipata vielä hytin siitä itse. Mä en oo siihen tehnyt kuin ikkunateipit ja noin. Siinä on ne ilman ohjaamis maskin vieressä, niin siinä on sellaiset salamiakkikuviot, niin ne on meikäläisen käsialaa, mutta sitten siinä on varmaan tehtaalta lähtien vuodesta 2013 niin ollut noin Volvon logot hytin kyljessä ja ne alkaa olla vähän niinku tiensä pääs niin sanotusti, jotta ne pitäis nyppiä pois ja putsata alta vanhat liimajäämät, mitä siellä on ihan varmasti.
ja niin ne pois ja vähän näyttää laikkaa ja uudet teipit siihen vetoon. Mutta eipä kai siinä. Se oli sellainen video. Ei muuta kuin pistä tykkäystä tuolta alhaalta ja siitä vierestä painaa kanava seurantaa ja kelloa vielä siitä niin vierestä. Niin, saat ne ilmoitukset seuraavasta videosta ensimmäisten joukossa. Eikä se seuraavaan kertaan. Se on ehkä taas jotain muuta.